Hei, mä oon Anni. Ja mä oon Viljami. Mä oon 26 vuotta. Ja 18. Niin, sun piti tosiaan, että me ollaan sisaruksia. Ai niin joo. Maaliskuussa alattiin tätä tilaa ja tässä pyörittämään sit tuon siskokullan kanssa ja tuota niin. No, en mä tiedä, aina on ollut sellainen pieni polte sisällä, että haluaa tätä hommaa jatkaa, mutta... Mitä? Se on sosiaalitutti. Hyvä. Otapa, ei kun sulle on täällä omas kuulue. Tuu vain ottaa. Joo, siitä. Riskiä pitää ottaa elämässä ja jos on lujaa tahdon halu tehdä asioita, niin miksipä niihin ei pystyisi. Siihen mä ainakin uskon. En mä tiedä. Sen näkö on joskus, että kannattiko vai ei kannata. Sitten on vaan sanoa näin muutaman kuukauden jälkeen.